Ja oikein hyvää päivää. Tänään katsotaan mun kuvia sitten. Eli täällä kaikki valokuvat. Tuolla. Ja sitten tosiaan täällä on jonkin verran valokuvia, mutta aloitetaan sellaisista, joita te ette ole varmaan nähnyt. Tästä muuten tulee varmaan pitkä, eli mä voin kertoa vähän Mä en osaa puhua. Eli kerro vähän tarinaa näitä kuvista sitten. Et pahoittelut, jos tätä ei ole editoitu. Yritän parhaan. Mä en osaa enää siis puhua. Anteeksi. Aloitan tästä. Eli tää kuva. Niin tähän liittyy semmonen, että mä tykkään tästä niinku ja silleen you know. Mä tykkään tästä, mutta mä en oo varma kannattaako. Eli jos teillä tulee jotain mieleen, niin älkää missään nimessä tehkö perässä. Tämä kuva on semmonen, että mä en ymmärrä oikein, että mä haluan tän puhelimen, mutta taitaa olla aika kallis, että mä en ymmärrä millä ilmeellä nää tekee tän. Ja sit silleen, että kyllä niinku puhelimia voi olla liikaa, mutta ei siihen liikaa, että you know.